Halikkoviestissä olin juoksemassa vitososuutta ja siitä oli GPS-seuranta, niin nythän sitä pääsee vähän analysoimaan sitten, kun kerrankin on semmoisella pätkällä, missä on GPS-seurantakin ollut. Eli mä nappaan täällä GPS-seurannasta ton vitososuuden osoitteen ja mä nappaan se datat tänne reittihärvelin puolelle. Noin. Ja sit mulla on tossa mun oma track, niin mä lisään sen tonne noitten jatkeeksi. Siellä näkyy. Ja GPS-seurannassahan ei oo se rata muuta kuin kuvassa. Ja mä tykkään rastiveli kerrallaan omaa rataa katella, niin mä joudun nyt tuolla ratapitokilkkeellä niin kuin napsuttelemaan sen radan. Mä varmaan nopeutan tän. Noin. Mä piirsin tuon mun oman radan, niin vertailen sitten siihen ja sitten vähän muitakin hajantoja. Eli nyt sitten vaan se tuli tonne valittavaksi, niin laitetaan kaikki päälle, laitetaan tosta ykkösväli. Laitetaan tää vielä full screeniin. Minä olen tuolla ja mä oon jäänyt 1,5 minuuttia. Vaikka juoksin niin kovaa kuin pystyn, enkä tehnyt mitään virhettä. Siis tällä laillahan ei kannata huippu-urheilijoihin tämmöstä ikämieskuntoilijaa verrata. Mutta tehdäänpäs niin, että me napataan tuolta toi mun asetukset ja lisätään mulle tuonne tasoituskerroon. Eli otetaan 30% mun ajasta pois, koska sen verran mä jään juoksemalla. Niin siihen pitäisi tasoittaa peliä. Eli otetaan sinut uudelleen ykkösväli. No niin, nyt mä oon jo toisiksi nopeinkaan jäänyt kuin 3 sekuntia. Eli nyt se vertautuu vähän paremmin. Kun hapeottoa vastaahan tässä niin kuin kukin kamppailee, niin tälle ei paljastuu meikäläisen virheet huomattavasti paremmin. Se ei hautaudu siihen yleiseen hitauteen. No, eli tuossa on niinku 3 sekkaa jäänyt nopeammalle, eli ilmeisen hyvin mennyt. Tostahan sitä juostiin. Hyvin osuin tuohon mäen syrjään ja se vähän auttoi. Tuossa mä oon niinku vähän niinku rintamassa hyvin mukana, mutta pikkusen perässä, mutta tuon mäen kierron jälkeen on hyvin mukana. Ja ei siellä tosiaan kuin toi yksi. Tuossa mä kävin vielä väärällä hajanolla katsomassa koodin matkalla varmuuden vuoksi, niin siitä se nyt se ehkä 3 sekkaa tulikin. Ja rastille lähestyminen, jos katsoo täältä liukusaattimen, tää on alarenossa tää liukusääni, miltä tää voi katella. Niin ihan hyvin toi loppukin on tullut. Hyvä alku kisalle. Sitten seuraava väli. Kaikki on kiertänyt tuolta ja aika suoraan mennyt notkelmaa nopeimmatkin, vaikka siinä on vihreätä. Toiset on mennyt vähän ylempää, mutta eipä kai siinä ole ollut muuta kuin ei tee mitään ylimääräistä. Katsotaan sitten toi alku. Siinä ehkä olisi voinut vähän viistomin leikata tuohon tielle, koska noin tuossa tiellä päässyt vähän niin kuin eelle. Sujuvammin tuosta juoksemalla. Tietysti niiden keipsi on voinut olla myös vähän sivussa. Tässä mä oon päässyt hyödyntämään niitä aikaisempia uria, koska mä juoksin myöhemmin, niin mulla oli parhaat urat siellä, niin on vähän niinku saanut kiittossa. Tosin niiden keipsikin voi sitten vähän jäädä jälkeen. Mut tossa on ollut ihan mukana, mutta tossa mä oon juossut poikittain tota vihreän reunaa ja siima on jäänyt kyllä 10 sekuntia. Noin valkoiset pallurat on 10 sekunnin välein, niin siinä näkee, että siinä on tuommoisella matkalla mennyt 20 sekkaa, niin sinne kyllä 10 sekunnissa voisi juosta. Sitten mä muistan, että mä vähän tuossa mäellä epäröin ja varmistin, että mihin suuntaan mä menin. Sitten mä juoksin rastille, mutta turhaa tuon kumpareen yli. Siinäkin meni muutama sekunti. Niinpä mä oon jäänyt tuon 26 sekkaa. Mitäs tää rastien lähestyminen tässä, se pitäisi nyt näkyä, että tossa mä oon vielä jotenkin, mutta tää mutka, mikä tossa vihreän reunassa on, niin siinä mä jään ja on selvästi hitaampi toi mun rastille tulo.
Jep, siinä on joku 15 sekkaa ylimääräistä. Sitten seuraava väli. Tällainen. Tässä muistasin, että juoksin vaan suoraan ja osuin rastille. Ainoa oli, että tässä kohtaa tuli semmoinen ihmetys, että mitä ihmettä tässä tapahtuu, kun mä olin kartassa katsonut, että tässä on tämmöinen harjanne, että apukäyrä laskee tonne ja toinen tonne suolle, tässä pitäisi olla semmoinen harjanne ja sitten siellä ei ollutkaan. Kun tässä onkin kahdessa eri tasolla, että apukäyrissä laski koko matkan. Mutta sitten mä tuossa tajusin, että mä en tajua ja että rasti on kuitenkin tuolla, niin sitten mä juoksin niinku sinne, missä se rasti oli. Ja sieltähän se tuli vastaan. Eipä sitä karttaa tarvitse aina ymmärtää. Siinä on tosta alempaa tullut nopein. Mutta enpä mä usko, että siinä on mitään ihmeellistä. Ehkä sinne jonkun 2 metrin mä en olisi voinut välttää. Mutta joo, 6 sekkaa, niin se ei ole paha. Seuraava väli. Tässä mä muistan, että mä kattelin, että on tuommoista kangasta toi notkelma, niin mä juoksin sinne notkelmaan ja mä en siihen reunaa tielle ja pätkä tietä ja sitten mä tässä kattelin, että tätä notkelmaa, että ei tuohon mäkeen vaan tänne ja sitten rastille. Ja ura taisi kääntyä tuonne mäkeen, mutta sitten mä väistin, että ei sinne vielä. Ja löysin sieltä jonkun uran ja jostain noilta kieppeiltä mä hyppäsin uralta pois ja lähdin kääntämään rastia kohti. Ja mähän on ollut ihan niin kuin nopeampien joukossa ja toi on nyt siitä, miten se nappaa ton rastin kohan arvaa toi algoritmi, niin sillä ratkee niin kuin ne sekunnit, mutta se on mennyt tosi hyvin se. Eipä siinä ihmeellistä oo. Ehkä siinä on jonkun sekunnin jäänyt, jos on jyrännyt noiden kaikkien mäkien yli, niin kuin osa on tehnyt. Koska ei niin paljon mua ollut perässä, mutta enemmän on ollut sitten turvasti lähellä. Sitten tuo lyhkäinen väli. Molemmilta puolten mäkeä on menty ja tällä puolella on ehkä vähän enemmän vihreätä kuin tuolla. Eli varmaan tältä puolta se on kannattanut mennä, mutta eihän ole kyse kuin sekunneista. Nopeimmat on täällä ja tuolla on nopein toiselta puolelta ja se on ollut sitten 5 sekuntia nopeinta hitaampi, että ei mitään ratkaisevaa. Tuot joku lähtee kummallisesti, kuka se on, rastikurikka. Katsotaan piruttaa, että mitä siinä on tapahtunut. Ahaa, se algoritmi on päättänyt, että se on tosken rastilla, kun se on olettanut, että tämä on pummia, että se muuten rastin jälkeen koukkaisi noin lähelle rastia takaisin. Mutta voihan se olla, että toi on oikeasti rastilla käynti ja siinä on tapahtunut jotain muuta hämmentävää. Editetään tässä sen verran, että raahataan vähän tonnemmaksi, niin sitten se ei tule siihen mukaan. Niin nyt se on sitten siinä vertailussa tuolla ja siinä näkyy toisen koukku. Jotain kummallista siinä on tapahtunut. Jep, no se oli kumminkin ihan ok, ei mitään ihmeellistä. Sitten tuli tämä väli. Ja mitäs tässä? Tuolta on lähdetty tielle. Ja jos tietä. Osa on mennyt suoraan. Tuolta joku tulee aika hyvin. Essun C on tullut aika hyvin. Nää ei ole sitten ihan ehtinyt kyllä. Toi oikaisee jonkun verran, niin jos sitä vaan hyvää kangasta, niin mikä sieltä. Ei se nyt ihan ole kuitenkaan. Mutta on se kyllä aika lähelle sieltä tullut loppupeleissä. Sitten tossa mä oon ollut ihan lähellä tota kärkeä. Sitten toi nopein on mennyt vähän alempaa. Mä oon ehkä turhaan noussut tuohon määrinteeseen ja ottanut siinä matkaa. Se on kyllä tullut tosi kovaa ton lopun. Mutta näköjään ollut toiseksi nopein sen 14 sekuntia, että ei toi. Ei hassumpaa. Ja toi loppukin, niin vaikka toi yksi on tullut tuolta nopeammin, niin onhan mä kuitenkin toisiksi nopein tosta
tasoituskertoimen kanssa tietysti. Eli kyllä toi on mun suorittamiseksi ihan hyvä. Paremmasta päästä tämä väli. Sitten seuraava väli. Nyt onkin sitten 46 sekkaa tullut eroa. Tämä ei nyt sitten ollut mennyt ja tämä mä muistankin. Tässä kävi niin, että mä jotenkin kattelin, että tämä mäki loppuu, että tuossa pystyy mä en vierestä sujahtamaan, mutta eihän se mäki lopu, kun se jatkuu tonne asti. Ja sitten kun mä tästä juoksin, niin sitten tuossa kohtaa mä huomasin, että tässä on kauhea mäki ja mä oon menossa ihan huippuun kohti, että yhtään ei voi niinku enää kiertää. Sitten se oli vaan pakko kiivetä ylös, mutta mä vielä yritin niinku ihan se huipun väistää ja sillä samalla väistin sitten ton uran. Ja rymysin ton rinteen alas ja ihan sivuun ja sit joudun juokseen ton poikittain. Tos mä oon 15 sekkaa poikittain tota polkua tuolla. Et kyllä tossa on niinku mennyt huonossa toteutuksessa ja sit ehkä tältä puolta olisi kuitenkin ollut meikäläiselle parempi reitti, että olisi väistänyt ton mäen. Nopein on kyllä näköjään tullut tuolta mäen yli myös. Ei se ihan huipun kautta ole tullut, mutta se on vähän sitä väistänyt. Et kyllähän sitä, jos ei mä et tunnu, niin pystyy tulemaan ihan hyvin sieltäkin. Tuo loppu meni ihan ok. Katsotaan tuon rastille tulo. Siinä mä oon ihan ok. Tuossa on joku varmaan ohi meni ja napattu tähän vertailuun mukaan. Onks toi? Tiputetaan se vertailusta pois. Joo, niin. Tussi on nyt nopein ja sekin on tullut mäen yli vähän toiselta puolelta. Mutta ihan hyvin toi loppu. On siellä nopeampiakin, mutta kyllä se suurin ero tulee tuosta mäen ylityksessä. Siinä mä olin huono. Sitten voisin verrata johonkin. Vaikka toi on tullut toi paimio paremmin ton. No sillä on mennyt 20 sekkaa siihen kohtaan, missä mulla on mennyt. Mulla on mennyt tässä toi vertailu vielä tosta. Joo. Tossa on jäänyt ja tossa mä oon jäänyt ja tossa alamäiskin mä oon jäänyt tuolla kierrolla. Joo. Kyllä. Ehkä siinä ei kaikkein paras iskut kyllä ollut ehkä ton tien juoksun jälkeen. Tästä toi paimio tosta pois ja katsotaan seuraavaa väliä. Tää oli sitten muistaakseni parempi. Parempaa suorittamista. Tässä mä kattelin, että tohon mäkeen ei ehkä kannata kiivetä, että mä vetäisin tänne ja pätkän tietä ja sitten tuolta. Se meni aika hyvin. Mä sen jotenkin onnistuin kaatuneita puitoja luojumaan ja pääsin tohon tielle ja pari siellä on mennyt nopeammin suhteessa. Sitten tossa oli joku heikko hetki, taisin kävellä tuossa mäessä vähän liikaa ja siinä jään jälkeen, kun tuossa on niin suhteellisen lähellä. No, ne on noin kepsit pomppii, niin se on vaikea sanoa, että missä se ero on tullut, mutta 12 sekuntia kuitenkin kärkeä, että se on mun tason mukaista suorittamista. Tuolla on joku vähän voltannut. JRV:llä on ollut vähän tilanne päällä. Sitten. Tässä ollaankin sitten listan keskivaiheella eikä kärkipäässä tässä. Muistankin kyllä, että ajattelin, että tuun tosta ja nyt tosta käännän sitten rastille. Tähysin tätä kulmaa, mutta näin tuon kulman, niin juoksin sitten sinne. Siellä sitten tajusin ja sitten korjasin, niin siihen se 10 sekuntia ylimääräistä tuli. Se 10 sekkaa, että kyllähän tässä näkee, että näin lyhyellä välillä se pitää tuota viivaa pitkin tulla. Että heti jos tänne yhteen reunalle tulee, niin sit menee punaiseksi. Seuraava. Tää oli tää, missä menee ihan skatterina näköjään tää. Että on joka suuntaan lähetty.
että pystytään mäkeä kiertämään tai menee yli, ja mä teen tuommoisen välimallin ratkaisun, että mä vähän niin kuin kiersin, mutta vähän niin kuin kiipesin. Ja mikä nyt ei ole ihan huonoin, mutta kyllähän tuosta mäen yli ollaan tultu aika selkeästi nopeammin. Ja loppu meni muistaakseni hyvin, mutta 16 sekkaa takkiin. Tuossa on nopein tullut tuolta, mutta eipä nää. Tää on jäänyt sekunnin. Kyllä nämä hyvät ajat on ollut sellaisia, että aika suoraviivaisesti. Mutta kyllä tuolla pikkukierrolla on tullut, ettei se hirveästi ole haitannut, vaikka vähän on kiertänyt, mutta kyllä nämä on kaikki ketkä on niinku tällä puolella, niin on jonkun verran tummemman vihreitä tai punaisin sävystä. Että kyllä mä tuossa reitin valinnallaan tainnut ottaa sen 15 sekkaa takki. Onhan tietä pitkin aika hyvin tuolta ehtinyt, mutta sieltä on vaan matkaa niin paljon, kun juoksijat on alun noin sivuun. Jep. Katsotaan tästä muuten joku vertailu johonkin, vaikka tuohon HS:ään, niin joo. 16 sekkaa. Eiköhän se ole reitinvalinnalla tullut ainakin 10. Seuraava väli. Laitetaan toi HS tuolta pois. Mä kiesin tuon mäen tuolta puolta. Ton pysty kiertämään molemmilta puolta tai menee yli. Ja nopein on näköjään paukannut siitä ylitte, mutta ei kyllä ollut mitään merkitystä, että kummalta puolta vai yli on mennyt. Joka puolta on ehtinyt. Mä oon pitänyt kulkea hyvin, että mä yritin mennä niin kovaa kuin pystyin ja osuin rastille, enkä epäröinyt. Ja tuo kiertokin meni tosi hyvin. Mä löysin niitä ykkösvälin uria ja juoksin niitä. Ja vähän niin kuin vanhasta muistista. Ja tässä on ollut sitten toiseksi nopean tasoitusten kanssa. Että se on mun omaan tasoon niin kuin niitä parhaimpia. Sitten toi väliaikarasti, eikö yleisörasti. Siinä on jäänyt sekunnin. Tää meni hyvin. Tosta tielle ja pätkä tietä. Ja sitten katselin, että tää tulvi. Sinne ei ehkä kannattanut rynnätä. Täältä pääsit menee kuivaamaan aika hyvin tonne lipulle. Jos vaan maltta se tietä niin kuin sen 10 askelta juosta. Jep. Siinä osa on varmaan vähän turhan suoraan poukannut tuonne suolle. Koska tätä loppu on aika hyvin tullut rastien lähestyminen, että nämä on samassa ajassa tullut jostain täältä, kun mä oon tullut tuolta tieltä. Sitten oli tää loivaa ylämäkiä lähdettiin menemään, ja tää ei ole mennyt kauhean hyvin, niin kuin näkyy, mä jäin 26 sekkaa. Zoomataanpa se vähän, mulla ei ole hiirtä, niin tää on vähän tämmöstä touchpadilla temppuilua. Tossa on ollut jotenkin mukana, mutta ihan hyvin, mutta kyllähän noin kaikkein nopeimmat on aika paljon kovempaa ton loivan mäen jos ylös, mutta tossa keskirintamassa mä oon ihan hyvin. Mut sit tässä tuli sit se epäröinti. Tää kohta oli semmoinen tulviva suontapainen lammikko. Ja siitä heräsi epäily, että onko se tämä ja tää kuivamaa on tätä kumparetta ja siinä pitäisi olla kivi sen takana. Niinpä mä pyörähdin siihen varmistuspysähdyksen tohon. Näkyy noista mun valkoisista palluroista, että siinä niitä on vähän ylimääräisiä. Itse asiassa yksi. Siinä on semmoinen 10 sekunnin ihmettelypysähdys. Ja sitten varmistus siitä, että missä ollaan, ja sitten rastille. Että siitä tulee se 10 sekkaa, mutta sitten varmaan se 15 on kyllä jo sitten ihan sitä, että tuolla on noin nopeimmat kyllä työntänyt aika kovaa loppukiihdystä ja ottamassa. Tämä varmaan tällä lähestymisestä näkee, että mä oon ollut siinä huono, että kyllähän toi, mutta sitten on mutkan jälkeen, niin mä oon tuolla, kun muut on jo tosi kaukaa tullut samaseen rastille, missä mä oon. Jep. Sitten
katsoa seuraava lyhyt väli. Tässä sitten oli ehkä vähän palautunut siitä pysähdyksestä ja tämä oli niin selvää, että toi kumpare ja se käy ton kumpareen viereen ja sitten vaan katse eteen ja kiveen vieressä suoja, lippu. Ja se meni niinku ihan niinku viimeisen päälle hyvin epäremättä ja suoraan lipulle. Siinä on näköjään jaettu pohja aika monen kanssa. Se varmaan se pieni kevennys tuolla, kun pysähtyi, niin se auttaa just sen, että saa sen 2-3 sekuntia kovempaa tuommoisen juostua. Sitten onkin enää viimeinen rasti jäljellä. Tämä. Siinä on jäänyt pari sekkaa. Tässä me juoksin vaan tuon kallion reunaan ja sitten tuossa kohtaa, kun menee tuon polun yli, niin siinä katsoo vielä kerran kompassi, että mihin suuntaan sitten katse eteen. Ja sitten siellä näkyi se jo rasti ja siinä oli se kaatunut puu, minkä mä väistin. Lakasin ja niin hyppäsi siitä ylitte ekalla osuilla. Mä olin kattamassa ja mä totesin, että ei auta mun revähtää, jos mä siitä hyppään samalla lailla. Ja kiersin sen kiltisti ja leimaamaan. Joo, eli se oli oman tason mukainen. Ja loppusuora siinä ei näköjään tasoituskertoimillakaan ei pärjää. Jep. Sitten voisi katsoa vielä jonkun koronan vertailun, vaikka olisiko tuolla HSMB:llä sama kuin mulla. Niin otetaan toi koronan hässäkkä ja sitten toi kompare, niin päästään vertaamaan tätä. Että näkyykö tässä näitä. Tuossa on näköjään ollut eri hajonta. Mut siellä ollaan ihan samassa tahdissa. Sitten tässä näkyy tämä mun hapuilu tonne ja pieni hinastelu, niin siinä on tullut se 9 sekkaa. Ehkä enemmänkin, koska toi ei ole käynyt tuossa kohtaa rastilla. Miten mä jaksan sitä nyt editoina. Sitten toi. Siinä mä oon yllättäen ollut pikkusen nopeampi. Mut se keipsi nyt heittelee ton jonkun sekunnin sinne tänne. Tossa on toi ihan samaa tahtia menty. Samassa tahdissa. Tiellä mä oon pikkusen jääny. Sekä tossa kierrossa, kun mä menin tänne päin, se on tosi hyvin tullut suoraan tosta puskan poikki ja välttänyt tätä mäkeä. Toi pätkä. Sitten tässä on tää mun tupellus. Tossa nyt näkee, että samasta on tultu ja 18 sekkaa. Ja tää loppu näyttäisi olevan ihan ok. Siinä on taas ihan normaalia eroja. Tuossa on ehkä joku pieni kävely. Ihmettelin, missä mä oon jäänyt pikkasen lisää. Tuossa on toi sivuveto 10 sekkaa. Sitten tässä on tää kierto. Tää mä tajettiin jo kattoa. En nyt varmaan onko se toi, mihinkä verrattiin, mutta siinä on se reitinvalinta 10 sekkaa. Tässä mun kierto on ehkä ollut vähän parempi, vaikea sanoa. Ei ole varmaan väliä. Ei mitään eroa, ei mitään eroa. Sitten tuossa on toi mun 10 sekunnin pysähys sekä 10 sekunnin muuten toi viivaa vähän tuossa noin päin kallellaan, että se on sama seas tuolla kuin mä oon täällä. Että kyllä mä oon tullut jo sen 10 sekkaa perässä jo ennen kuin rupesin hidastelemaan, että 20 sekkaa. Toi on mennyt samaa vauhtia. Jep. Tänähän voisi ottaa vaikka itse asiassa exportin tässä. Tässähän saa näitä exportteja otettua tälleen, että tämän laittaa rajaa tällä ikkunalla tälleen, että ton kokoinen kuva. Niin kuin noin. Ja sitten tuossa on toi exporttinappi, niin tästä saa nyt itselleen sitten kuvan alattua tästä vertailusta. Voi laittaa johonkin kartta-arkistoon.
Ja lopetetaan tämä. Ja otetaan nyt vielä mun omasta radasta, oho, omasta reitistä tollanen. Tollanen kuva, missä on toi vauhtivärikoodaus. Tällaisiakin eksportteja täältä saa. Saa sitten kartta-arkistoa muistoksi. Noin. Eli tällaisia eksportteja täältä saa nyt sitten talteen. Ja semmonen kisa. Kyllä siinä koukkuu tuli minuutin verran ja. Mutta ei mitään isoa. Tällainen analyysi tällä kertaa. Moi.